Ei hei vaan kaikille, eli tällä kertaa meidän optiikan kurssilla on sitten aiheena 7 luku, eli aaltojen superpositio, joka sitten jakautuu alalukuihin, eli meillä on neljä kappaletta alalukuja tässä meidän 7 luvussa, jossa ensimmäinen on tämä meidän superpositioperiaate. sen jälkeen sitten mennään luvussa 7.2 tuonne harmonisiin aaltoihin, eli käsitellään vähän lisää tätä superpositioperiaatetta meidän optiikan kurssin kontekstissa, eli Päästään sitten summailemaan harmonisia aaltoja yhteen, että voidaan sitten muodostaa vähän monimutkaisemman näköisiä aaltoja, valoa, joka näyttää vähän monimutkaisemmalta kuin aika harmoniset tasoaalot. Ja sen jälkeen sitten otetaan tällainen erikoistapaus tarkasteluun, eli seisovat aalot, luku 7.3, missä sitten tutkitaan sitä, että miten millaisissa tilanteissa on mahdollista myös muodostaa Optinen kenttä, joka ei näytä etenevän, joka ei näytä kuljettavan energiaa, vaan näyttää enemmänkin seisovan paikoillaan. Ja sitten lopuksi yleistetään vähän tilannetta usean aallon superpositioon, ja siellä sitten käydään pikaisesti muutamalla sanasella koherenssiteorian perusteet. Eli siellä sitten yleistetään tämä meidän tarkastelutilanteeseen, että milloin tämä meidän superpositioperiaate ei enää välttämättä täysin päde. Tai, tai toisin sanoen, mitä me vaadimme tältä meidän systeemiltä optiikan kannalta, mitä me vaadimme tässä optisessa vuorovaikutuksessa tai valon etenemisessä, että me voimme soveltaa tätä superpositioperiaatetta ja summata aaltoja keskenään. Eli sitä kautta me sitten pääsemme tähän koherenssin käsitteeseen, joka sitten kertoo meille, että on olemassa tilanteita, jolloin me voimme summata aaltoja tyytyväisesti toisiinsa ja saamme jotain fysikaalisesti järkevää, mutta on myös olemassa tilanteita, jolloin tätä ei voida tehdä tai kannata tehdä fysikaalisessa mielessä. Eli se nyt on sitten tämä meidän seiska lukumme eli neljä lukua, ja aloitamme nyt tuosta superpositioperiaatteesta tämän luennon aikana. Eli pitemmittä puheitta, mitä me tässä luvussa 7 teemme, niin me siirrymme takaisin käsittelemään tätä meidän valoa optista kenttää aaltoliikkeenä. Eli tarkastelemme taas aaltoja, kuinka ne etenevät tyhjössä eetterissä materiaalissa. Ja sitten luvussa 10 haitariliikkeen omaisesti siirrymme taas käsittelemään valoa, etenevää valoa näiden valonsäteiden käsitteen avulla, joita myös tuossa edellisessä luvussa, luvussa 6, hyödynsimme meidän tarkastelussa. Eli tässä pallotellaan edestakaisin tässä meidän kurssin aikana näitä erilaisia tarkastelutapoja. Ja toivon mukaan se teille sitten kertoo, opettaa vähän sen, että kannattaa aina valita ne työkalut sen tilanteen kannalta, mitä tarkastellaan. Eli oikealla työkalulla syntyy hyvää jälkeä, ja jos hyödynnetään väärää työkalua, niin siitä ei hyvä seuraa. Tai ainakin hankalamman kautta joudutaan menemään. Ja mikä, mikä tässä meidän lukumme motivaationa on, niin me haluamme luoda perustan noiden meidän seuraavien lukujen, eli lukujen kahdeksan ja lukujen yhdeksän matemaattisille tarkasteluille, jotta me ymmärrämme sitten sen fysiikan, mitä niissä luvuissa tullaan käsittelemään. Ja mitä niissä luvuissa tullaan käsittelemään, niin tuossa luvussa kahdeksan me tarkastelemme interferenssi-ilmiöitä, eli kuinka aalot voivat muodostaa interferenssiä keskenään. Ja mitä tämä tarkoittaa, miten sitä voidaan muodostaa laitteita ja miten niitä voidaan hyödyntää. Eli interferenssiilmiöt luvussa kahdeksan ja siellä tarvitsemme tätä superpositiota ja superpositioperiaatetta. Ja sitten vastaavasti luvussa yhdeksän, vähän samanlaisesta asiasta lopulta on matemaattisessa mielessä kyse, mutta siellä sitten tarkastellaan diffraktioilmiöitä, eli valon taipumista. Ja siellä taas sitten summataan aaltoja, mutta, mutta sen sijaan, että meillä olisi joku niin kuin n kappaletta aaltoja, meillä on pikemminkin jatkumo aaltoja, eli meillä on, meillä on vähän lukumäärällisesti isompi määrä osa-aaltoja, joita me sitten summailemme keskenään tai integroimme, mutta että joka tapauksessa summaamisesta on sielläkin kyse. Eli tämän 7-luvun motivaatio, motivaatio lyhykäisyydessä on siis kuinka me luomme matemaattisen perustan, Näille ilmiöille, interferenssiilmiöille ja diffraktioilmiöille. Ja siellä se taustalla on tämä superpositioperiaate ja aaltojen superpositio. Eli sitä tässä nyt sitten käydään läpi. Ja tässä luvussa, nimenomaan tässä luvussa 7.1, me pikaisesti käymme läpi tämän superpositioperiaatteen, että mitä se tarkoittaa ja mitä se ytimekkäästi matemaattisesti ilmaistuna oikein merkitsee. Eli sitä sitten seuraavaksi. Ja sitten ollaan valmiita ja siirrytään eteenpäin. Eli nyt aloitetaan ihan vain kirjoittamalla tämä meille jo tuttu aaltoyhtälö, jossa meissä suuruusmerkin vasemmalla puolella meillä on tämä nabla operaattori potenssiin 2, eli kysehän on siis laplace operaattorista ja koska meillä tämä meidän psi, meidän aaltoratkaisumme on skalaarinen, niin me näemme suoraan, että tämä Laplace-operaattorihan on siis skalaarinen Laplace-operaattori, eli se operoi tähän skalaariseen aaltoratkaisuun, ratkaisuun joka riippuu paikasta r ja ajasta t. Ja tämän differenttili-yhtälön oikealla puolella, sitten tuolla yhtä oikealla puolella, meillä on vastaavasti yksi per v toiseen, missä v on aallon nopeus, ja sitten toisen asteen osittaisderivaatta ajan suhteen. Eli tällainenhan se meidän aaltoyhtälö siis on eli laplaisen operaattori ja on toisena osittaisa osittaisaikaderivaatta muodostavat aaltoyhtälön, jossa sitten tuo v kertoo meille sen aallon nopeuden. Ja jokainen funktio psi, joka toteuttaa tämän differentiaaliyhtälön, tämän aaltoyhtälön, on siis etenevä aalto. Ja mitä tämä meille tämä matematiikka kertoo, niin nämä derivointioperaatiot ovat lineaarisia operaatioita, ja tämä meille kertoo sen, että me voimme myös muodostaa mielivaltaisen, aaltoratkaisujen summan. Voimme summata näitä aaltoratkaisuja, jotka jokainen itsessään toteuttaisi tämän aaltoyhtälön, ja me tiedämme, että tämä summa edelleen toteuttaa tämän aaltoyhtälön. Eli on itsessään aalto. Eli mielivaltainen aaltoratkaisujen summa on myös aalto. Mitä se tarkoittaa? Me voimme hajottaa tämän meidän aaltoratkaisun psi-osiin, jossa sitten psi muodostetaan summana, me summataan summausindeksin i yli n kappaletta näitä aaltoja, Jokainen aalto, sillä voi olla kompleksinen amplitudi, eli CI-termi, jossa meillä voi olla aallon alkuvaihe mukana, siitä se kompleksiluvun mahdollisuus, ja sitten sen aallon amplitudi. Ja sitten me kerromme tällä, tällä CI-termillä sitten tällaisen osa-aallon. Eli jokainen Psi-i-termi tuolla siis täällä meidän yhtälössämme, niin tämä näin niin on osa-aalto, eli jokainen näistä termeistä Psi -i toteuttaa itsessään tämän meidän aaltoyhtälön. Ja koska se itsessään toteuttaa aaltoyhtälön, me tiedämme, koska superpositioperiaate pä pä pätee, että voimme muodostaa tällaisen mielivaltaisen summan. Kerromme jokaista termiä jollain kompleksiluvulla CI ja saamme edelleen jonkinlaisen funktion, joka toteuttaa tämän aaltoyhtälön. Eli tästä siinä on kyse superpositioperiaatteessa. Eli me voimme hajottaa tai muodostaa mielivaltaisemman aaltoratkaisun osa-aaltojen summana. Ja tämä periaate tunnetaan optiikassa nimellä superpositioperiaate. Se tunnetaan myös yleisemmin fysiikassa nimellä superpositioperiaate, eli tämä ei ole pelkästään meidän optikan kurssiin liittyvä asia, vaan tämä on erittäin yleinen periaate, tulee joka paikassa vastaan. Koska fyysikot tykkäävät lineaarisesta matematiikasta, lineaarisesta fysiikasta, niin silloin tämä superpositioperiaate pätee siinä meidän fysikaalisessa systeemissä. Ja tämä on erittäin hyödyllinen, tärkeä ja joka paikassa läsnä oleva periaate. Lähes kaikille fysiikan osa-alueille. Eli pistäkää tämä, tämä lausahdus mieleen. tämä on, tämä on tärkeä Yleinen asia. Tämä periaate tulee joka paikassa vastaan. Eli tiedätte sitten, mistä on kyse. Ja siinäpä tämä meidän, meidän ensimmäinen alaluku me oli tähän lukuun seitsemän, eli superpositioperiaate. Nyt se on käyty lyhykäisyydessään läpi, ja seuraavissa luvuissa tätä sitten ruvetaan soveltamaan optiikkaan ja erilaisiin tilanteisiin. Mutta siitä sitten lisää niissä seuraavissa luvuissa. Kiitoksia, että seurasitte tämän videon tämän luvun, ja mukavia päivänjatkoja. Kiitti, moi!